No niin, heipä hei. Heippa. Hyvää torstaita ja tervetuloa Perhejumpan pariin. Meillä on täällä tänään venyttelyä ja aiheena on taikamatto. Varmaan huomaattekin, niin me täällä istutaan jo meidän taikamattojen päällä. Joo. Siellä kotona voit kans ottaa jonkun maton. Se voi olla se olkkarin matto tai tämmönen jumppamatto tai pyyhe. Pyyhe on hyvä. Ja istahan sinne maton kyytiin, lähtään lentoon. Otetaan ensimmäisenä vähän vauhtia, että me saatais nämä matot nouseen ilmaan, niin käydään täällä takana. Ja ylös! Ja vielä ei riitä korkeus. Käsiä voi vähän käyttää apuna, että pääsee sieltä ylös. Pikku hiljaa opiaa. Matot nousee. Minusta tuntuu, että maton reunat rutisee. Miltäs näyttää? Ollaanko jo? Hyvin kauhea. Aika korkea. Pikkusen otetaan vielä korkeutta lisää. Ja kerran vielä. Hyvä. Nyt hae sieltä semmonen tasapainoinen asento keskeltä mattoa. Aika hyvä. Ja lähde kurottaa ylöspäin. Yritä kurottaa sinne pilviin saakka molemmilla käsillä. Kuinka ylös pääset? No ei kovin korkealla. Ja päästä kurottaa. Pitäis ottaa vähän korkeutta mattoon lisää. Otetaan kohta. Joo. Vielä kokeile kurota ylös. Ja kädet. Kokeilepa yhdellä kädellä. Yltääkö vähän korkealle? Yltyy korkealle. Joo. Ja toinen puoli. Ja vielä. Mahtavan pehmeitä nämä pilvet. On nämä kyllä. Joo, nämä pehmeitä. Hei, nyt niitä pilviä näkyy täällä meidän sivullakin. Kurotapa sinne sivulle. Anna ristiin. Just hyvä. Ja varovasti, ette tipaha sieltä matolta. Nyt ollaan todella korkealla. Tarkka juttu. Otetaan vielä molemmilta puolilta vähän pilviä kyytiin. Hyvä. Hei, nyt meidän pitäisi vähän ottaa lisää korkeutta. Mä nimittäin haluaisin käydä tuolla avaruudessa asti. Mua vähän järskättää kyllä. Muistatteko vielä, miten otettiin sitä korkeutta lisää? Eli tultiin kyykkyyn. Keinahusliike ja ylös. Ja lisää korkeutta. Pikkuhiljaa ruvetaan saavuttaa. Kauhia. Riittävä korkeus. Vielä kaksi kertaa. Hyvä, mä oikein hyppäsin ylös. Viimeinen. Ups. No nyt kyllä on riittävästi. Nyt näyttää siltä, että ollaan avaruudessa, eikö? Tähdet näkyy. Joo, ja tuntuukin. Kokeilepa tehdä. Avaruudessa pystyy leijumaan, niin sun ei ole pakko olla siinä maton päällä. Tehdään tämmönen tähtiasento. Hyvä. Tähdet. Loistaa siellä. Oikein avaa kädet. Sormet auki ja nyrkkiin. Hyvä. Sitten ne tähdet myös liikkuu. Niin että kurota sieltä aina ristikkäinen käsi kohti lattiaa. Nehän menneet paukat. Kyllä. Siis tähdet liikkuu. Vielä pari kertaa tähtivenytys. Oikein sieltä korkealta. Ja kerran vielä. Hyvä. Mennäänpäs takaisin maton kyytiin. Onneksi oli tuossa vieressä mukana. Lähdetään takaisin sinne vähän alemmas kohti pilviä. Pari kertaa. Ja viimeinen.
Hyvä, nyt ollaan taas siellä pilvien korkeudella. Mutta mitä täällä on tapahtunut? Täällä on ruvennut satamaan. Oi, oi, oi. Ja sade näyttää tältä. Täältä se lähtee ja tulee alas. Ja uudestaan. Oikee iso sadeliike. Yllätkö sinne lattiaan saakka? Ainakin matolle asti. Kyllä. Vielä kerran. Korkealla, ettei pääse lattiaan. Oikein korkealta, oikein alas. Ja hyvä. Vähän tuntuu, että tää huojuttaa tämä meidän. Huojuttaa, kyllä. Pitäisköhän meidän mennä tuonne alemmas lattian rajaa kohti? Me varovasti, ette tipaha. Kädet sinne matolle. Yksi jalka kerrallaan. Kokeillaanpa tässä tämmöisessä konttausasennossa tasapainoilla. Se vähän huojuttaa se matto, mutta pystytkö irrottaan yhden käden ja yhden jalan? Hyvä, varovasti ette tipaha. Toinen puoli. Yksi käsi, yksi jalka. Nyt voi vähän kallistaa sinne, niin tekee saman puolen käsiä ja jalka. Joo. Tämä oli vaikea. Tämä on puolella. Silloin lähdetäänkin, mennään melkein kyljellä. Ja toinen puoli. Näin pystyy kallistelemaan vähän sitä mattoa sivulta. Näinpä. Saadaan suunnan muutos sinne. Kerran vielä. Kokeillaanko sitten vielä ristikkäiset? Kokeillaan. Ristikkäinen käsi ja jalka vielä. Silloin se menee niin kuin suoraan tämä matto eteenpäin, eikö meikki? Kyllä. Näinkö tekee ristikkäin? Sitten jos tekee se samalle puolelle käsi ja jalka, niin lähtee sivulta sivulle. Hyvä. Käydäänpä sitten vielä vähän matalammalle. Käydään tämmöiseen lentoasentoon. Laitetaan kyynärpäät sinne mattoon. Koittaa maton reunasta kiinni, jos tarvii. Ja nyt se lähtee se meidän matto liikkumaan oikein nopeasti. Voit kurkistaa sieltä maton reunalta, miltä näyttää alhaalla. Aika hurjan lujaa mennä. Kuinka korkealla oot? Puolelta toiselle, kurkista välillä sieltä vasemmalta puolelta. Ja välillä oikealta. Samalla kun jatkat sitä kurkistelua, niin katoppa näetkö sä sun varpaat. Voit vähän koukistaa jalkaa. Näkyykö varvassa? Hyvä. Vielä pari kertaa kurkistele. Hei, nyt musta tuntuu, että me tarvitaan vähän lisää vauhtia. Kokeillaanpas hakea vauhtia enemmän niin, että nostetaan täältä oikein ylös. Mulla ainakin matto kiihytti heti. Joo. Voit vähän taas kurkistaa sinne sivulle. Jos ei ala huimaan. Huimaa jo. Kauja. Hyvä, jarrutetaanpas välillä vähän mattoa. Tää on meidän jarrutusasento, laitetaan pää polviin. Ja taas sinne kiihytysasentoon. Ja kurkistele sivulle. Tälläkin saa vähän käänneltyä sitä mattoa, sä pystyt kiertämään vähän se. Entä jos haluaa mennä ympyrään? Pitääkö sitten pitää vähän kauemmin sen? Pidetään vähän kauemmin. Joo. Pitäisikö nyt näkyä ne molemmat jalatkin siellä takana? Mulla ainakin näkyy. Näkyykö sulla? Joo, näkyy. Onneksi laitoin värilliset sukat, niin näkee paremmin. Jarruta taas välissä, ettei mennä liian lujaa. Tää on hyvä. Hyvä. Käydään sitten sinne oikein matalalle. Laitetaan massu kiinni sinne mattoon. Ja nyt meillä on vuorossa syöksy. Ja syöksy näyttää tältä. Me laitetaan kädet eteen ja pidetään jalat ja kädet irti matosta. Ainoastaan napaa koskettaa sinne mattoon. Syöksy vielä. Vielä. No nyt se vasta vauhtia tulee. Vielä hetki aikaa. Pysyy vielä 5 sekuntia. 4, 3, 2,
Yksi ja jarruta. Mikä oli jarrutusliike? Uusi syöksy vielä. Kerron. Massulleen ja syöksyyn. Pidä, pidä, pidä. Napaa vaan koskettaa sinne mattoon. Vielä hetken aikaa. 5, 4, 3, 2, 1 ja jarruta. Oikee hyvä. Hei, käännypä sitten selälleen, mutta varo, ette tipaha sieltä matolta. Selin makuulle. Tää onkin tarkkaa tuo pysyä mato. Kokeillaan nimittäin tehdä tuo syöksy nyt täältä selin makuulta. Kädet ylös ja nosta jalat ja kädet syöksyasennossa. Pidä, pidä, pidä vielä, vielä, vielä. Ja jarruta tänne kippuraan. Valmiina uuteen. Ootko Jana valmis? En, mutta mennään nyt mennään vaan. Kuitenkin. Ja syöksyyn. Vielä pysy, pysy, pysy. Mun matto menee vähän lujempaa kuin tuo no sun. Niin, menee. Onko mulla liian matalalla jotenkin? Ja jarruta. Eikö mä painavampi? Tehdään vielä kerran. Ja mä yritän olla matalana. Pysy oikein pikkusuorana. Kuinka pitkäksi pystyt venyttää itsesi? Ja jarruta. Hyvä. Keinahan sieltä sitten istumaan. Pysytään edelleen maton kyydissä. Voit laittaa jalat tälleen ristiin. Tai mikä sulle nyt on semmoinen hyvä asento siellä istua. Niin, että jalat on siellä maton sisällä. Ja lähdetäänpä vähän pyörittämään täältä ylävartalosta tämmöistä ympyrää. Hyvä, vaihda suuntaa. Takapuoli pysyy siellä matossa kiinni. Hyvä. Sitten kokeilepa laittaa jalat vastakkain. Tehdään tämmöinen perhosliike. Tämä on ne perhosen siivet. Tämä on tämmöinen avaruusperhonen tämä. Ei paljon niinku. Ne voi olla minkälaisia joo, vaan. Tämä on täällä perhonen. Täällä saa olla listissä semmoinen kuin haluaa. Okei, okay, hyvä. Täällä on vähän pienemmät siivet tällä. Ei mennui. Koiperhonen. Joo. Hyvä. Okei, pysytään vielä siellä maton kyydissä, mutta nyt sä voit vähän lekotella jalkoja sieltä maton reunalta alaspäin. Ja nojaapa sitten vähän sinne eteenpäin. Jalat roikkuu sieltä maton reunalta ulos. Nojaa eteenpäin. Ootko koskaan kokeillut, saatko otsaa tuonne mattoon kiinni? Mun mielestä tää on niin matalalla tää matto. Muten, siis minustakin tuntuu, että jotenkin tosi matalalla tämä. Onnistuuko siellä kotona? Otsa mattoon. Lähellä. Saako laittaa nenään, niin se olisi paljon helpompi. Saa. Se on pitkä nokka, niin se on paljon mukavampi tehdä. Ei tarvi laittaa niin alas. Mä laitan vähän kädet eteen, ettei näe. Näin voi pikkusen. Kokeillaanpa sitten viedä paino sinne toisen jalan päälle. Kurkista samalla sieltä maton reunalta, kuinka korkealla sä oot. Täällä lähtee kippaahan kuule tää mun matto. Hetkeä aikaa pysytään tässä. Ja hei, pitääkö peppu olla kiinni tuolta? Joo. Niin silloin se pysyy se mattokin suorassa linjassa. Takapuoli tiiviisti kiinni siellä matossa. Taikamatto pitää pysyä suorassa linjassa, joo. Vaiha sitten toiselle puolelle. Ja taas peppu matossa kiinni. Ja tuu vielä sinne keskelle. Sä voit jättää jalat nyt roikkumaan sinne maton ulkopuolelle, mutta tuo kädet ylös. Ja nyt kurotapa niin ylöskö pääset, mutta takapuoli ei saa irrota matosta. Niin korkealle kuin vaan pääset. Ja alas. Kuinkas eteen sä pääset? Kurota, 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 eteen, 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 kuinka kauas?
Ja takaisin. Mites tuonne taaksepäin? Kurota. Ja hyvä. Sitten otan jalat vielä sinne mattoon. Ravistele hieman. Hyvä. Sä voit jatkaa sitä lentelyä vielä sinne siellä maton päällä ja tuu sitten turvallisella puolella. Kyllä, tuu sitten turvallisesti takas. Miten tällä muuten päästään alas? Jaa, en kyllä tiedä. Keksipä joku keino, miten sä lennät sillä matolla alas. Turvallisesti. Ettei se tärähä maahan vaan sille nätisti laskeutumalla alas. Eikö niin? Kyllä. Musta tuntuu, että meidän matot on jo aika lähelle lattia. Hyvä. Yes. Kiva, kun olit meidän mukana taikamattoilemassa ja lentelemässä tuolla. Oli kyllä mukava retki. Kyllä. Mitäs me huomenna tehdään? Hei, huomenna meillä on sitten seniorit liikkeelle. Venytellään huomenna. Kaikki saa kyllä osallistua venyttelyihin. Ei ole pakko olla seniori, vaan ihan kaikille sopivia venytysliikkeitä. Ja varsinkin taas niille päätetyöskentelijöille, jotka siellä joutuu nyt valitettavasti istuu kovasti tietokoneiden ääressä. Elikkä tarkoittaa koululaisia, etätyöskentelijöitä. Elikkä kaikki mukaan huomenna. Joo. Huomenna venytellään lisää. Selvä. Heippa.